This is the way. Moikka kaikille, Otto tässä ja tänään jatketaan taas Star Wars Unlimited -pelin parissa. Ja tänään meillä on jotain ihan superjänskää, nimittäin uusi kaksinpelipaketti on ilmestynyt ja kattokaa miten siisti tää on. Meillä on The Mandalorian vastaan Moff Gideon, Star Wars Unlimited Shadows of the Galaxy, kahden pelaajan setti. Mä tykkään korttipeleissä ihan tosi paljon näistä kahden pelaajan seteistä. Mä linkkaan tuonne kuvaukseen video, jos me käytiin edellinen tuommoinen kaksinpelipaketti läpi. Siinä on Darth Vader ja Luke Skywalker, mutta tänään mä oon Mandalorian ja Moff Gideon. Mä tykkään tosta Mandalorian-sarjasta ihan tosi paljon. Mun mielestä se on uskomattoman hyvin tuotettu teos. Sarja. Mä toivon, että se jatkuu vielä joskus. Ootteko te kattonut tota sarjaa? Jättäkää kommentti, jos ootte kattonut Mandalorianin. Muutenkin koko mandalorialaisten kulttuuri on sillä aika siisti. Mä tykkäsin pienenä tosi paljon Boba Fett-hahmosta. Vaikka sitä on niissä alkuperäisissä sarjoissa tosi vähän, niin videopeleissä sitä oli aika paljon. Mä oli tosi mystinen hahmo. Ja eikö sen takia mä tykkään Mandalorianistakin? Mitä mä selitän? Ei puhuta nyt Mandalorianista, vaan katsotaan, mitä tässä on sisällä. Jos te satutte nappaa tällaisen jostain, esimerkiksi mun lemparikorttikaupasta, arvatkaa mikä se on. The Shadows of the Galaxy on nyt tällä hetkellä uusin Star Wars Unlimited-setti. Sitten löytyy boostereina, mutta mä tykkään aina, vaikka niitä boostereita on kiva availla, niin silti nämä two-player starterit ja kaikki tällaiset teemapakat on mun mielestä se kaikista paras tapa, koska sillä saa heti alkuunsa tosi paljon kortteja. Ja sit voi testata sitä peliäkin, ja se peli on ihan superhauska tässä. Katsotaan, täällä lukee mitä kaikkea tuolta tulee. Mut sen sijaan, että me luettais, mitä kaikkea tuolla tulee, niin mulla on idea. Enpä heittänytkään, koska tää kansi säilyttää. Nimittäin noi kaikki kortit saa tänne. Katsokaas näitä. Nää on dekkiboksit. Voidaan koota nää nopsaa. Tadaa, siinä on Mandolle. Siinä toi pahis. Cool. Sitten katsotaan meidän pelimatot. Tadaa, tässä on meidän pelimatto. Mut joo, kattokaa. Ihan törkeen siisti. Anta seinälle. Se pitää sanoa näistä Star Wars Unlimited-korttipelistä muutenkin, että niissä on ihan tosi kivoja kuvituksia. Ne on tosi vintage. Ja tykkään vintagesta. Ei oo hassumpi tämäkään. Tää Star Wars Unlimited on tosi siisti siitä, että se muistuttaa mua videopelistä Battlefront, Star Wars Battlefront, joka on semmonen peli, että taistellaan ilmassa ja taistellaan maalla. Tossakin on taistellaan aluksilla, taistellaan maajoukoilla ja tehtävänä on tuhota vastustajan base. Se on aika makea peli. Jättäkää kommentti, jos haluatte joskus, että tehdään niinku ihan gameplay-pelivideo, että miten me pelataan tota korttipeliä. No mä etin jostain niinku ystävän. Sitten meillä on ohjekirja. Luetaanko se kokonaan läpi? Onko siisti? Luetaanko kokonaan tää ohjekirja läpi? Ai ei vai? Höh. No, jos haluais, niin tästä ne ohjeet löytyy. Perehdytään siihen sitten sillä pelivideolla, jos sikseen. Sitten meillä on konttereita. Nää on hyödyllisiä, sit kun ne pelaa. Sekä tietysti meidän pakat. Kummasta me aloitetaan? Mä tiedä, arvotaan. Otetaan vaikka tää. Huomatkaa, paperiset kääreet. Aina parempi. No niin, tässä on meidän johtaja. Eli niin sanottu leader-kortti. Meillä on Moff Gideon. Näillä johtajilla on kaksi eri puolta. Siinä on sen pakan johtaja. Siinä on tämän pakan base. Se on tämmönen kuin Remnant Science Facility ja sillä on 30 elämäpistettä. Eli sit kun se laskee nollaan, niin häviit pelin. Sitten meillä on meidän joukkoja. Tässä Star Wars-pelissä on vähän näitä erityyppisiä kortteja. Niin tää on tämmönen upgrade-kortti, jonka voi laittaa. Meillä on experience-kortteja. Sitten meillä on yksiköitä. Tässä näkee, että on unit-yksikkö ja että se on ground, eli maa-yksikkö.
Tää on semmonen luutnantti. Sitten meillä on tohtori Pashing. Generaali Tagge. Incinerator Trooper. Niitä useampi. Liikin heitin. Tässä on sitten taas unit, että se on yksikkö, ja space. Eli, no, kyllä te tiedätte, mitä tarkoittaa space. Täällä on tällaisia TIE Fighter-joukkoja. Sitten meillä on Privateer. Meillä on rannikkotrooperi, joka on vielä maustettu. Lumitrooperi luutnantti. Vartija. Death Trooper. Kalman sotilas. Sitten tulee melkein mieleen joku Terminaattori. Hups. No niitä runsaasti. Phase 3 Dark Trooper. Ohu yeah. Vitsi toi on makeen näköinen. Superlaserteknikko. Cool. Asiakas. The Client. Tuttu heti ensimmäisestä Mandalorian-jaksosta. Kirax Heavy Fighter. Mitä hittoa? System Patrol Craft. Täällä on tämmönen veteraani. Tankki. Let's go. Toteen piraattitankki. Okei, sitten meillä on Moff Gideonin oma cruiseri. Eli Rosalus. Top Target. Nää on tällaisia upgrade-kortteja, jolla voi parantaa jotain yksikköä. Täällä on taas sitten, täällä on sitten upgradeja, joita voi laittaa aluksiin. Prisoner Head. Okei, mielenkiintoista. Okei, sitten täällä on tällaisia event-kortteja. Näitä voi pelata kädestään. Ne on vähän niin kuin taikoja tai Pokemonissa jotain trainereita. Outflank-taktiikka. Okei. Timely Intervention. Takavarikointi. Voi kunnian hetki. Laskelmoitu kuolettavuus. Ja Remnant Reserve, eli reservijoukkoja. Cool. No semmonen oli meidän Moff Gideon, eli se pahis pakka. Nyt mä oon jänskätä ihan sikana, minkälainen on toi Mandalorianin pakka. Onkohan siellä yhtään Grogu? Moff Gideon dekkiboksiin. Ihan tosi kiva, että näistä tulee nää dekkiboksit. Miksei Lorcanassa ja Pokemonista? Joku hetkinen. Pokemonissa ainakin ennen niissä teemapakoissa tuli mukana pahminen dekkiboksi. Anyway, mitä mä selitän? Nyt tää toinen. No niin, Mando. Eli Din Djarin. Mandalorian. Sworn to the Creed. Kypärää ei oteta pois. Okei, okay, Remote Village on meidän base tässä pakassa. Eli siellä on 30 helttiä. Kun menee nollaan, niin sitten hävii pelin. Eli tää on niin kuin joku kylän puolustuspakka tää nyt. Täällä on meidän tokeneita. Okei. Okay. Meillä on Clan Ren Rescuer. Follower of the way. This is the way. Eli oikea oppinen mandalorialainen. Okei, okay, Griff Karga on täällä. Se on ihan varmaan... No hankala sanoa yksi mun lempparihahmoista, mutta mä tykkään siitä tosi paljon siinä sarjassa. Se on hyvin käsikirjoitettu ja hauska hahmo. Hyvä näyttelijä. Meillä on useampi semmonen. Grogu! Onpa kiva kuvitus vielä. Ja tietää, että se haluu tossa saada ton ohjaustapin. Meillä on useampi Grogu, niin kuin pitääkin. Queel, I have spoken. Se on hieno hahmo, se on Ugnautti. Sitten meillä on tämmönen HK-290 Freighter kuljetusalus. Okei, okay, meillä on Mandalorian Warrior. Onpa muuten tosi hieno kortti. Sitten meillä on valtaistuimen suojelija. Meillä on kyläläisiä, jotka suojelee tuota kylää. Käyttäen jonkinnäköisiä talikoita tai keppejä. Mahtaa olla tehokasta. Chain Code Collector. Mitä hittoa? Razor Crest. Tää me haluttiin. Tää mä halusin. Itsekästä? Kyllä. Mä haluaisin tän Razor Crestin. Se on huikea. Survivor's Gauntlet. Se on kans avaruusalus. The Armorer. Kans yks mun lempari. Mä tiedän, että kaikki ei voi olla mun lempari hahmo, mutta tää on tosi siisti hahmo. Hän rakentaa niitten Beskar-haarniskat. Naispuolinen, tyylikäs hahmo.
Sitten meillä on tankki. Fennec Shand. Yksi mun lempparihahmoista. Ihan oikeesti. Fennec Shand on tosi makea hahmo siinä sarjassa. Ja Mandalorian season 2.5, joka oli nimetty The Book of Boba Fettiksi, niin on siinä myös tärkeässä osassa. Tykkään siitä hahmosta ihan tosi paljon. Okei, sit rupeaa olemaan näitä upgradeja. Public Enemy, Wanted-kortti. Foundling. Onpa kiva kuvitus, kattokaa. Tai no, kiva katsoa, jos tää niinku tarkentaisi. Siinä. Resilient upgrade. Sillä vahvistetaan aluksia. Sitten tästä saa Figure, Rich Reward. Okei, okay, cool. Snapshot Reflexes. Joo, sillä on hyvät refleksit. Niinku Westernessä yleensä. Sitten tossa on tommonen piuha, Mandalorian armoria, Mandalorianin kivääri. Useampi kivääri. Sitten meillä on eventtejä, yllätyshyökkäys. This is the way. Spare the target. Ja fell the dragon. Kyllä mun on pakko sanoa, että tää, niinku, tää Mandalorian pakka vähän niinku vei tän touhun. Nyt mä näytän teille pari tosi siistiä juttua, odottakaas. Kun Star Wars The Acolyte-sarja tuli, niin mä olin kutsuvieraana sellaisessa Disney Plus-tapahtumassa, jossa oli mukana muun muassa Kel Nakan ja Chewbaccan näyttelijä. Niin kattokaa, mä kävin jutskaa sen kaverin kanssa, nimensä on Joonas Suotamo, ja pyysin tähän mun Chewbacca-korttiin hänen nimmarinsa. Mun Chewbacca-nimmari, Chewbacca-kortissa. Cool! Niin pitäisikö meidän gradea tää? Älkää karatko vielä! Katsokaa, meillä on kauhea kasa Star Wars-legoja. Meillä on muun muassa tämmönen, Speederi. Siinä tulee mukana pieni Grogu, aika soma. Sitten meillä on näitä mikrofightereita. Niinku tää N1-fighteri. Ja Boba Fettin Slave. Ja sitten meillä on tämmönen vähän isompikin setti. Jos tulee Mandalorian Fang Fighter ja TIE Interceptori. Jätäkää kommentti, jos haluatte, että rakennellaan Star Wars-legoja. Vaan haluan rakentaa legoja, kalastelen sillä kommentteja. Mut hei, tällaista elämä on. Hei, suur kiitos kun tulit tsekkaa tän videon ja katsoa yhdessä mukaan tätä kaksin pelaaja Star Wars Unlimited pakettia. Jätä kommenttia mitä tykkäsit siitä. Kiinnostaako sua testaa tätä peliä? Tilaa meitsin kanava. Ja me nähdään ensi kerralla. Moido! This is the way.